K-pop-legendat eli Shinee tekee paluun. JVG kertoo Yläksän uudessa rappidokkarissa, miten hommat lähti kunnolla liikkeelle, ja hei, mukana on myös Cheek. Ja mitäs Doja Cat on nyt niin sanotusti heittänyt shadeä räppäri 6ix9ine kohtaan? Moi ja tervetuloa kanavalle musa-aiheisten sisältöjen pariin. Niitä täällä teen minä, Katri, Yläksän musiikkitoimittaja. Otetaan tsekkaukseen musa-alan kiinnostavat puheenaiheet ja uutiset just nyt. K-popin legendat, K-popin prinssit eli Shinee-ryhmä tekee comebackin. Mega suosittu ryhmä on ollut aktiivinen vuodesta 2008. Shinee koostuu 4 jäsenestä, Onyusta, Keista, Minhoosta ja Taeminista. Alun perin jäseniä oli 5, mutta yhtyeen laulaja Jonghyun kuoli joulukuussa 2017. Tapaus oli isosti otsikoissa. Jonghyunin kuoleman jälkeen ryhmällä oli jatkamisen kanssa vaikeeta, mutta nyt selvästi koettaa uusi aika. Shineeltä on nyt tulossa uusi albumi, itse asiassa ensi viikolla, Don't Call Me-niminen levy, joka on ryhmän 7. albumi. Virallinen comeback-biisi on nimeltään Marry You. Edellinen levy Shineeltä tuli ulos 2018. Mikä on Suomen hip-hop-pääkaupunki? Mitä mieltä te ootte? Uudessa Mist sä tuut-sarjassa lähdetään tutustua eri kaupunkeen rap-kulttuureihin ja sarjan juontajan eli meidän Yläksän Köpin kanssa lähdetään Lahteen, Jyväskylään, Turkuun, Tampereelle, Rovaniemelle, Poriin ja Helsinkiin ja tutustutaan joka paikan hip-hop-kulttuuriin. Tässä 8-osaisessa sarjassa tulee olemaan mukana muun muassa JVG, Pyhimys, Ibe, Tommy Shock, F, Kalle Kinos, Paleface ja The Cheek. Eli kuulostaa todella hyvältä. Ja joka kaupungin kohdalla myös julkaistaan aina sit paikallisten räppäreiden yhdessä kirjoittamat biisit. Mistä tuut-sarja tulee kokonaisuudessaan Yle Areenaan ensi perjantaina, eli 26. päivä, ja alkaa maaliskuun 2. päivä myös näkyy TV:ssä, TV2 aina tiistaisin. Doja Cat heitti Shady hyvin kontroversiaalin räppärin Tekashi 6ix9inen suuntaan. Doja Cat ja Megan Thee Stallion on messissä Ariana Granden 3435-biisin remixissä, josta tuli just myös upea musavideo alas. Lovit, ihania naisia. No mutta, omassa versessään Doja Cat heittää, että I want that 6ix9ine without Tekashi, mikä on osoitettu 6ix9inelle. Toi biisi tuli jo ulos tuossa tammikuun puolessa välissä, mutta tää dissi korostuu oikeastaan vielä tässä biisin musavideossa ja yksityiskohdissa, jossa esimerkiksi Doja yliviivaa 69 numerot peilissä. Ja sitä on myös kans tulkittu, että kun tässä videossa näkyy tämmönen dalmatialainen koiruli, että viittaisiko se kans Tekashi 6ix9inen videoon, jossa myös on koira dalmatialainen. Varsinkin kun video zoomaa koiraan kohtaa, kun sanotaan Tekashi. No juu, Tekashi itse heitti tähän hommaan liittyen, että Doja aloitti nyt ihan väärän tyypin kanssa, että mä annan hänelle aikaa huomiseen ja hashtag cancel Doja. Okei. Okay. 6ix9inesta, josta on muuten tehnyt parikin videoa täällä kanavalla, on tulossa uutta dokkarisarjaa. Ja tässä just otsikoissa oli myös se, että dokkarin ohjaajan mielestä Tekashi on todella vastenmielinen tyyppi. Huomenna on UMK-finaali ja kaikki 7 todella kovaa kilpailevaa aktia vetää esityksensä livenä. Ja me saadaan tietää, että kuka edustaa Suomea tänä vuonna Euroviisuissa. UMK tulee varmasti olemaan nyt tällä kertaa todella eeppinen show, koska kilpailijoiden taso on todella kova. Antti Tuisku on juontajana ja sen lisäksi nähdään myös Antti Tuisku ja Erika Wiikmanin yhteisesitys. Varmasti upea. Ja myös Halo Helsingin paluushow tauon jälkeen. Eli paljon kaikkea siistiä. Uuden musiikin kilpailu huomenna TV:ssä ja myös Areenassa. Ja sellainen pieni lisätwisti olisi vielä tarjolla, että Areenassa tulee olemaan myös tämmönen kansainvälinen stream, johon tulee englanninkielinen selostus. Okei, miksi haluaisi katsoa sitä suomea puhuvana? No, ehkä siksi, että minä kollegani Jani Karaisen kanssa radion puolelta ollaan tekemässä se englanninkielinen selostus, juontamassa koko meininki englanniksi. So, if you're, I don't know, annoyed with all the English and just wanna hear a full-on English-speaking Katri, niin huomenna on siihen mais. Aika jännittävää. Mitä muuten veikkaat, että kuka voittaa uuden musiikin kilpailun tänä vuonna? Kiitos, että sä katsoit tämän videon. Tällaisia aiheita tällä erää. Palaillaan ensi kerralla. Moikka!